Sano vauva. Sano kakka. Sanokko? Sano kakka. Kakka. Ei tarvi itkeä kameran perään, et sä saa sitä siltikään. Sano kakka. Sano kakka. Sano kakka. Kakka. Hei. Sano kakka. Hyvä tyttö. Sano kakka. Mitä muuta sä osaat sanoa? Sano tyhjä. Tyhjä. Loppu. Tyhjä. Älä kuiskaa, ei kamera kuule, kun sä kuiskaa. Sano tyhjä. Tyhjä. Sä kuiskaat. Sä kun osaat kiivetä tuolillekin. Oho. Sano tyhjä. Mitä muuta se oli? Mikä se kolmas sana oli, Jere? Kukka. Niin, kukka. Sano kukka. Kukka. Tyhjä. Vauva. Tyhjä. Tyhjä. Isabella. Missä vauva on? Älä ota tuttia. Et sä voi jutella tutti suussa. Et sä voi jutella tutti suussa. Niin, mutta... Sano kakka. Menet sä siihen pötköttää? Tai se vähän höpsää? Sano Nalle. Mitä? Ei! Etkö halua sanoa Nalle? Sano Nalle. Sano kissa. No. Tutti pois. Mitä Ankka sanoo? Mitä Ankka sanoo? Kvak, kvak. Kvak, kvak. Mitä lehmä sanoo? Muu. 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 Sano. Muu. Hyvä tyttö.